No niin, moro. Tarkoitus oli tehdä viikoittainen koostevideo, että miten on reenit mennyt. Nyt olisi vuoden eka reeniviikko takana. Ei ole paljon kerrottavaa. Tiistaina kävin tekemään kyykkyä, penkkiä, kulmasoutua. Keskiviikko, torstai, leuvovetoreeniä kevyesti. Tänään perjantaina oli tarkoitus käydä tekemässä kyykky, veto, pystypunnerus. Tuloksena sain tehtyä 5 sarjaa pystypunnerusta. Mulla meni kyykyn ekassa, tai siis en päässyt edes käytännössä tekemään mitään kyykkyä. Vedin kuminauhan polvien ympärille, tankoniskaa, toisto ja toisella. Meni takareisi venähti. Siis sattui ihan hitosti siinä. Se onneksi meni aika nopeasti ohi se kipu sitten, että pystyi tekemään sen jälkeen pystypunnerukset. Mutta käytännössä tarkoittaa sitä, että pari viikkoa ainakin pitää himmailla kyykyssä ja maastavedossa. Semmoinen takapakki heti vuoden alkuun, mutta ei se mitään. Eteenpäin. Eteenpäin. Ja aamupaino 77,2 kiloa. Ja jees. Viikon alussahan se oli 77,6, joten ihan kiva. Jatketaan näillä linjoilla. Ostin uuden tai käytetyn action-kameran. Laitetaan siitä jotain testivideo tulemaan, kunhan pääsee kuvailemaan ja saa siihen sen muistikortin. Ja se odottelee tuolla kauppialla, paikallisella kauppialla hyllyssä. Niin kuvaillaan jotain testipätkää viikonlopun aikana vaikka. Ei siinä, jatketaan reenejä ensi viikolla ja varmaan sitten taas jotain kuvaakin niistä reeneistä, jos laittelis. Jees, ei tämän kummempia tällä kertaa. Se on moro.